Nykynuorison lempitansseja ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse ja suoraksi, kädet alaspäin, taakse ja suoraksi, hartiat liikkuu ja pää. Taakse ja suoraksi, kädet alaspäin, Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssi. Disko, nyt, taakse, diskeaan disko, Nen, nyt, taakse, sivulle, taakse, suoraksi, kädet alaspäin, nyt, taakse, sivulle, disko, Nen, nyt, taakse, sivulle, disko, alas, taakse, sivulle, diskomusa, diskomusa, Nen, tämä voi musa, diskomusa, enpäin, diskotanssi, diskomusa, diskomusa, mikä on disko, nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusa.